Hyvää päivää, ystävät rakkaat, Mighty Masakist teille jälleen. Ja tällä kertaa, no varmaan tässä vaiheessa ihan hyvä, hyvään aikaan tulee, koska jos jotkut teistä melko varmasti on suorittanut semmoisen tehtävän, mikä tässä viime kuun aikana oli, kun Super Pershing, tai mikä operaatio Super Pershing olikaan. Ja kun suoritti kaikki osa-alueet, eli sai jokaisella kansallisuudella tier 4 ja tier 8 vaunuilla, jotka ei ollut premium vaunuja, yhteensä 75 000 XP:tä, siis huomioon jokaisella valtiolla, niin sai palkinnoksi Super Pershingin. Ne, joilla Super Pershing jo oli, he saivat siitä sen ilmaisen tallipaikan sekä sitten Super Pershingin arvon kullassa, eli muistaakseni 7200. Mutta nyt kun teillä osalla todennäköisesti tämä on, niin on varmaan ihan hyvä hetki kertoa tästä sitten teille tarkemmin. Mä oon aikaisemmin omistanut Super Pershingin, mutta kun sitä nerfattiin mun mielestä aika vähän turhankin paljon, niin mä totesin, että koska sen oli mahdollista myydä sillä hinnalla, millä sen oli hankkinut, niin mä myin sen. Ja tilalla tuli Jack Tiger 88, mutta ensinnäkin mä kerron vähän yleisesti näistä premium-vaunuista. Kaikki ei välttämättä vielä ole perillä. Ensinnäkin siis, kun nyt puhutaan ylipäätään premium-vaunuista, niin nehän ei ole mitenkään ylivoimaisesti parempia kuin vastaavan tason vastaava vaunu tavallaan. Eli esimerkkinä. Esimerkiksi otettakoon, no vaikkapa juuri Super Pershing, Tier 8 Premium Medium Tank, ja no vastaava vaunuhan on Pershing. Jos mä vedän, no en edes vedäkään, jäänsä tämä on. Niin, mutta tämä pätee kaikkiin, käytännössä kaikkiin Premium vaunuihin. Premium tankit ei ole mitenkään semmoisia pay to win juttuja. Ainut asia, miten näistä hyödytte, on, että te voitte kouluttaa miehistöä. Esimerkiksi mulla on Pershingin miehistö, Super Pershingissä nyt. Ja sitten te teette rahaa. Siinä kaikki. Muuten te ette hyödy varsinaisesti premium bonusta. Ne ei ole mitenkään parempia kuin vastaavan tason vastaava vaunu. Esimerkiksi Super Pershing ei ole parempi kuin täysin upgradeattu Pershing. Ja se pätee kaikkin. Jack Tiger 88 on parempi kuin Jack Panther 2 ja Ferdinand silloin, kun ne on stokkina. Mutta täysin upgradeattu Jack Tiger 88 jää kakkoseksi. Ja se pätee aivan kaikkiin. FCM50T on parempi kuin AMX50-100 stokkina. Mutta täysin upgradeattuna AMX50-100 voittaa. Ja se pätee käytännössä kaikkiin vaunuihin. Vähintäänkin ne on yhtä hyviä. Tai jos ne vaikuttaakin siltä, että näin ei ole, niin niissä on joku selkeä ongelma. Kuten esimerkiksi TOG. Valtavan kokoinen vaunu, erittäin hidas. Joka on siis TOGin ongelma. Sitten on tietenkin, varmaan osalta tuli meille SU-Y. No, mihin tässä on? No, tää on helkkari iso. Tän näkee 2 kilometrin päästä jo tyyliin. No IS-6 tornin panssari on heikompi ja tykki on heikompi kuin mitä IS-3. Elikkä premium vaunut ei ole mitään semmosia automaattisia voittovehkeitä verrattuna sitten esimerkiksi Super Pershing vastaan Pershing. Mutta niin, siinä vähän siitä ja sitten Super Pershingin tausta, koska tämmöinen on oikeasti ollut olemassa. Meinaan, kun Pershing tuli kentälle toisen maailmansodan loppupuolella, sitä vietiin tonne Saksan länsirintamalle. Elikkä, ja näitä, hirveästihän näitä ei ollut, ja näillä oli tää 90 millinen M3-tykki. Ja, no, Pershing silloisenaan, se
koettiin, että se panssari ei vieläkään ollut täysin varma, niin se oli kenttämuokkauksena tehtiin. Et siihen lyötiin lisää panssaria varikolla. Ja sitten sille kiinnitettiin pitempi tykki. Tykissä pitempi piippu, se antaa suuremman lähtönopeuden ja se antaa sille enemmän läpäisyä. Ja mutta näitä muistaakseni kolmisen kappaletta oli. Tässä tarkistetaanpa. Ei niissä hirveän montaa ollut. Ei, 25. Kyllä ne mun tietekseni ne kuitenkin näki hyvin vähän toimintaa. Mutta aivan sama. Nyt käydään statsit läpi. Super Pershing ensinnäkin, siitä on 1500 HP:ta. Ja se on melko paljon mediumille. Tosin ei se paljon enempää ole kuin Pershingille, mutta enemmän on enemmän. Tämä painaa 51,32 tonnia. Ja no Pershing painaa 43 tonnia, eli se lisäpanssari merkitsee aika paljon siinä painossa. Mutta kun täällä on vain 500 heppainen moottori. Tämän paino- ja voimansuhe 9,74. No, hevitänkeillä on aika monella hevitänkillä on parempi paino- ja voimansuhe. Tämän huippunopeus on 40,2 kilsaa tunnissa. Voin kertoa, että se tulee ainoastaan työntövoiman avulla tai alamäessä. Työntövoiman avullakin vain, josta toisella on riittävän voimakas moottori. Mutta kääntymisnopeus 32 astetta per sekunti, no ei sekään nyt. Se on medium tankille hidas, mutta tämä on lähempänä heavy tankkiä kuin medium tankkiä. Panssarointi, no pelkkiä lukuja katsomalla tästä ei ole kyllä mitään selvää, mutta luvut on runnossa 177 edessä, mikä kuulostaa ihan helvetin hyvältä. 76 sivulla, 50 takana. Sivu- ja takapanssari kuulostaa pahalta. Torni on 101 edessä, 76 sivulla, 76 takana. Vastaavat Pershingillä. No, Pershingin runko on sivulla ja takkaisemma edestä heikompi. Vaan 101. Torni on 127. Super Pershingillä 101. Ei hätää, koska se on tämä levy tässä. On 101 todennäköisesti. Ja Pershingillä on torni sivulta 76, takaa 63. No, Super Pershingillä 76 ja 76. No, mikä tekee Super Pershingistä, tai teki erityisesti, se oli nimenomaan tämä panssari. Tämä kesti Ferdinandilta osumia. Tämä siis kesti tosi kovia osumia tämän panssarin takia, mutta panssaria nerfattiin 8.8. Tässä näette, että tässä on kaksi kerrosta Spaced Armoria. No, tässä kohtaahan tämä on vain yksi tällä alueella. Ja se oli iso nerfi tälle. Mutta katsotaan Tank Inspectorissa paremmin ymmärrettyluvutkin sitten. Mutta se mikä siinä on hyvä, niin se on nimenomaan Spaced Armoria. Ja tuutte kuulemaan tosiaan sitten Tank Inspectorissa, että miksi. Torni kääntyy todella hittaasti, 24 astetta per sekunti. Tämä lisää paino, mitä siihen on laitettu, niin se on todella merkittävä. Se vaikuttaa todella negatiivisesti tämän tornin kääntymiseen. 390 metrin näkökenttä, se on hyvä. Se on hyvä OK-näkökenttä. Ja sitten 145 metrin signaalin kantama on ihan standardeja jo. Mutta, no, entäpäs tykki? Tykki ei ole ikinä ollut tämä vahva osuus. Eli ainut, millä tämä oikeastaan myi tavallaan, oli panssari. Ja se panssari oli ennen hyvä. Tykki ei ole ikinä ollut hyvä. 90 millinen tykki, joka on 7,32 laukasta per minuutti. 170 milliä läpäisyä. Tier 8.
No, kun mä puhuin silloin Pershingin tykistä, siinä oli silloin 10 milliä enemmän läpäisyä. Mutta tämä ei kohta, Super Pershingillä on premium matchmaking, tämä ei kohta ikinä tier 10. Tier 9 on kovimpia, mitä tää tulee kohtaamaan, paitsi jos platuunaatte semmoisen kanssa, mikä voi mennä tier 10 vastaan. Täällä mä otan nyt ton Pershingin tykin tähän, koska nää on käytännössä siis sama tykki. Tulinopeus sama, Pershingillä parempi läpäisy kaikilla paitsi sirpaleilla. Sama vahinko, Pershing hyvin vähän tarkempi, sama tähtäysnopeus. Ja tässä taas nähdään, eli vaikka Super Pershingillä on parempi panssarointi, niin se tykki on huonompi ja se on paljon hitaampi. Käytännössä Pershing on parempi. Miksi näin? No, Pershingillä on paljon enemmän joustavuutta. Tällaista ei ole. Ja nopeus tekee sitä Pershingistä paljon joustavammin. Pershing pystyy olemaan, tai Pershing pystyy menemään eri paikkoihin vauhikkaammin. Tai siis ylipäätään, koska se on suht nopea kuitenkin ja ketterä. Tämä on nopea alamäessä, mutta kun joka kenttä ei ole aina alamäkkeä koko aikaa. No siis, niin kuin huomasitte muuten varmaan, että tuo premium-ammuksella pääsi 258 miljoonaa, sehän riittää ihan kaikkea vastaan. Mutta kun mun mielestä niin tykkiä ei pidä arvioida sen perusteella, että mitenkä kova sen premium-ammus on. Koska, no siis, eihän se nyt ole, eihän mitään muutakaan tykkiä arvioida sen perusteella, että mitenkä kova sen premium-ammus on. Vaan kaikki arvioitava nimenomaan sillä normaalilla ammuksella, koska se on se, mitä oletetaan käyttävän pitemmän päälle kuitenkin. Ja se ei hirveän hyvä ole. Tykki ei ole hirveän ihmeellinen, panssarointi ei ole enää hirveän ihmeellinen. Tämä on todella hidas. Tässä ei ole hirveästi hyviä puolia. Gun Depression on kyllä hyvää puolia, mutta kukaan ei ole sitä vaunua pelkästään sen takia, että sillä on hyvä Gun Depression. Mutta Tank Inspectoriin siirrytään aivan kohta. Mitäs tähän kiinni laittaa sitten? No, ilmastointi ja Tank and Rammer on ehdottomat. Muuta. No, mulla on Medium Spalliner. Mikä sirpale suojaa, mikä se onkaan. Koska jotkut, tai kun tällä on kuitenkin aika jyhkeä etupanssari, ja jotkut koittaa rämmätä tätä välillä, ja tätä ei kannata rämmätä, koska täällä on tosi paljon panssaria. Toisekseen jotkut turhautuu aika herkästi, ja laittaa sirpaletta piippuun, ja no, se ei paljon tee vahinkoa kuitenkaan, koska Spaced Armor, ja toiseksi on sitten vielä Spallanerilla vielä vähemmän, plus antaa vähän suojaa miehistöllekin. Mutta mitään muuta, no olisihan niitä tietenkin hyviä vaihtoehtoja. Vertical Stabilizer olisi ihan ok, 20% tarkkuutta liikkeessä ja silloin kun torni kääntyy. Toolbox ei huono vaihtoehto, koska tää on vähän heavy tankkimäinen, korjauskyky olisi aika tärkeetä. Ei ole ollut tulipalo-ongelmia mulla tämän kanssa, ei ainakaan bensasäiliitten kohdalta. Gunling Drive, no ehkä, mutta on 2,3 sekuntia, niin tähtäysaika ei ole huono. Coated Optics olisi aika hyvä. 10% lisää näkökenttää. Se ei olisi ollenkaan huono, koska tällä on aika hyvä näkökenttä kuitenkin. Ja parempi on aina nähdä tietenkin vastustajat ensin, ennen kuin ne näkee teitä. Teleskooppikiikarit, ei. Tämä on medium tankki. Ei tän ole tarkoitus kykkiä paikallaan. Samassa syystä ei naamia verkkoon. Ei ole ammusten kanssa ollut ongelmia, jotenkaan oikeastaan joko Coated Optics, Gunling Drive, Toolbox tai Vertical Stabilizer. Siinä on niinku vaihtoehot sitten. Tai sitten edes Spalliner. Mutta vähintään Tank and Rammer ja Ventilation. Miehistö. No, miehistöllepä ei mitään kykyjä erikseen laitella. Koska tämä on premium vaunu. Te voitte laittaa minkä tahansa amerikkalaisen medium tankin miehistön tähän sisälle.
testiin ja ei tarvitse kouluttaa sitä, vaan voitte lähteä suoraan ajelulle. Se pätee kaikkiin premium-vaunuihin. Esimerkiksi SU-100Y, tähän voi laittaa minkä tahansa venäläisen Tank Destroyer-miehistön ja lähteä ajelemaan. Jeskut on sama juttu, mutta Heavy Tank-miehistö. Ja näin päin pois. Mutta niin, no siirrytään sitten Tank Inspectorin kurkistamaan se panssaripuoli. Joo, no. Tässä sitä ollaan Tank Inspectorissa. Tota noin. Käydään runkosivulta ja takkaa ja tornin sivulta ja takkaa läpi, niin päästään sitä eroon. Lähempänä eturunkoa oleva puolikas on se 76 milliä. Sama juttu torni. Torni on 76 milliä sivulta ja takkaa. Kattaltaan tuolla, mutta tuonne nyt ei kukaan voi osuakaan. Mutta sitten puolisko lähempänä takapanssaria ja takapanssari on 51 milliä. Ai, mutta onhan tuolla 19 milliäkin. Ja sitten on kattopelti 22 milliä. Mutta katsotaan sitten runkoa. No ensinnäkin Spaced Armorin takana. 102 milliä tästä, eli ihan niin kuin Pershingilläkin. Sitten 140 milliä. Se ei ole enää sitten Spaced Armoria toisin kuin se ennen oli. Sitten on 76 milliä konekiväärillä. Alapelti 114. Mutta tässäpä ei sitten tosiaan se koko totuus, koska siinä on 102 milliä. Ja korjaan 38 milliä vaan. Spaced Armoria. Ja 178 milliä panssarointia. Mä en ole esittäjässä ihan varma, että missä se on täällä. Täällä se näkyy, että regular armor thickness. En näe missään punaista. No. Perhana. No voi vitiä. No niin. Mutta en näe nyt sitä missään. Hieno. No, pystytkö se piilottamaan tän? No ei se tule sen kummemmaksi. No niin. Mutta. Siis tää on 38 milliä. Ja no, sehän on kaltevan. Mutta kun se riippuu vähän, että mihin kohtaan sitä ammutte. Koska se on tuosta alempaa 140 milliä ja sitten on ylempää 102 milliä. Elikkä tuossa on teidän niinku tuossa. Tuohon kohtaan. Siinähän on se teidän paras paikka ampua. 157 milliä panssaria on siinä. Kaltevuuksineen päivinne. Elikkä siinä se panssarointi. Ei se ole enää lähimäänkaan niin hyvä kuin mitä se oli ennen. Tässä alempanahan se on, kun siinä on 140 milliä paksu kohta. Niin siinähän se on kyllä joo hyvä. Mutta ampukaa toho. 160 milliä hujakoissa kulkee. Koska siinä on tämä tasaisempi osuus. Tietenkin, jos te tähän ammutte, niin silloin se alkaa vaatia paria sataa milliä läpäisyä, mutta tuossa on aika helppo kohta. Se on oikein tehty ulos, tuohon keskelle. Se on siinä. Sitten, torni. No, 38 milliä sieltäkin löytyy. Ja se lasketaan aina tietenkin panssarin vahvuuteen mukaan. Tuolla korvissa on 76 milliä itse. Jännä. Eli, mutta jos te saatte tämmöiset pinnat, niin ampukaa tohon tai tänne mieluummin vielä tietenkin. Jos läpäisyä riittää, niin ampukaa vaikka tohon, se menee läpi. Mutta tässä on erittäin trollia sitten, koska täällä on tosi aika hyvä gun depression, niin kuin huomaatte. Niin täältä jos te ammutte, niin te joudutte ensin läpäisen tän
sitten Mankind and Space Armor, ja sen jälkeen on Mantlet vielä edessä, sitten on vielä Tornin panssarointi. Oho. Eli... Oho. En tiedä mitä mä tein. Mutta... Siinä on 114 milliä, tässä on 88 milliä. Tuolla on 114, eli ammutte tohon, niin joutte läpäisemään tämän 88 milliä plus 114 milliä. Ja sitten en ole varma, onko sitten tätä mitenkä paljon, missä kohtaa. Tässä kohtaa on okei, okay. Mutta teidän yleisesti ottaen Gunmantletin ei kannata tätä ampua. Siinä on niin paljon riskejä. Huomaatte. Ja sitten varsinkin jos ammutte, niin tässä katsotaan, jos mä saisin tämän taas noin. Olette suoraan kohti superpersingiä. Koittakaa saada osuma tänne, jos suoraan kohti olette, eikä hirveästi ole vaihtoehtoja. Niin posket on heikko kohta tuolla. No, tänne ei kannata, siinä aika iso riski kimmata. Kupoli, jos vaan näette, niin ampukaa, muistakaa, että siinä oleva tötterö, mikä siinä onkaan, niin se ei ole mikään hitboxi. Jos ammutte siihen ihme tötterö, mikä on suurin piirtein tässä, se ei anna vahinkoa. Te voitte läpäistä sen ja osua kupoliin ja silloin tehdä vahinkoa. Mutta muuten ei. No, mutta perussääntönä, jos mahdollista, älkää ampuko torniin. Ja toinen, älkää ampuko High Explosive Anti-Tankkejä, HEAT-ammuksia. Koska, no, tää on Spaced Armoria, tää syö niitä aamupalaksi. Nää menettää niin paljon läpäisyä, koska tää on kaltevaa, tää on Spaced Armoria. Teutteella pääsee vaan niin paljon ylimääräistä. Jos te ammutte premium-ammuksia, jotka on ontelokranaatteja. Pitäkääpä se mielessä. Ja sitten mä suoritan vertailun verraten Pershingiin, koska se on aika semmoinen luonteva vertauskohta. Pershingin pohjalle tehty muunnos. No, läpäisyä on vähemmän, vahinko on sama, DPM on sama. Tämä on melkein täysin identtiset statsit tykin kohdalta. Tarkkuus tosin heikompi. Tehdään taas aika sama. Pershing käytännössä kaikilla osa-alueilla on tarkempi silloin, kun puhutaan ampumisesta. Silloin, kun ampuu, niin pershing on tarkempi. Siis silloin, kun sen jälkeen, kun on laukassut. Eli pershing pystyy ampumaan, jos nämä ampuisi nopeasti, niin pershing pystyy ampumaan tarkemmin ne osumansa. Tänne laukauksensa. Kun torni kääntyy, Pershingillä on tarkempi tykki. Kun vaunu liikkuu, Pershingillä on tarkempi, kun vaunu kääntyy, sama. Silloin kun täys vauhti ja kääntyy, niin Super Pershingillä on tarkempi. Muuten se on kaikilla Pershingillä tarkempi. Paitsi silloin kun tykki on vaarantunut, silloin se kaikilla on samanlainen muunnos tossa. Täysin samat Gun Elevation ja Gun Depression lukemat. Torni kääntyy tosi hittaasti ja runko kääntyy hittaasti. Paino ja voiman suoja älyttömän heikko, ollakseen medium tank. Paljon hitaampi kuin Pershing, maastoliikkuvuus todellakin huonompi kuin Pershing, koska tämä on painavampi. Ja niin, no, siinä katse alkaa sitten väkisin niinku olla. Moottori on heikompi, koska no, ensinnäkin se on heikko moottori, joka koittaa työntää eteenpäin raskasta vaunua, niin se ei hirveän hyvää tarkoita yleensä. Eli käytännössä kaikessa, paitsi panssaroinnissa, on Pershingiä huonompi. Jotta näin. Ja tietenkin no rahaa tekee, niin sitäpä ei lasketa. Ja sitten siirrytään toiminnan pariin. No niin. Tässä mä ensin esittelen teille nyt vähän, että
panssarointia, koska High Explosive Anti-Tank tosiaan ei tepsi tähän panssarointiin hirveän tehokkaasti. Ja tämän takia teidän ei kannata, esimerkiksi kun teillä on autoloader, teidän ei kannata automaattisesti lanata esimerkiksi T69 High Explosive Anti-Tankkiin. Koska sitten jos teidän kohteena onkin semmonen, johonka se tepsii huonosti, te olette kusessa. Ja tässä nyt samalla vähän tää tykkiä. Joo, ei. Tuosta meni, ja nyt huomasitte, ops. Tein kaksi osumaista, toinen läpäis, mihinkään se toinen osu... toisiko tuolla? Joo, mutta katsotaan se. T69 ampuu, ei tepsi. Se ampuu kultaa, High Explosive Anti-Tankki, on teillä granaattia. Ne ei tähän tepsi. Niitä on aivan turha ampua tähän. Yksi niistä läpäisi ja se oli käytännössä ainut kohta, mistä sillä oli mahdollisuutta läpäistä sillä ammuksella. Elikkä tuosta kohtaa, missä se oli ensinnäkin kaiken kaikkiaan ohuin panssari. Mutta sen takia tietenkin tommoset niin sanotut premium noobit aina vituttaa, koska jos ne ei muuta tee, kun aina vaan ampuu kultaa, vaikka ei tarvis, niin se vaan niin kuin, että silläkö oikeasti saa hyvät statsit, kun käyttää kultaa, niin se on enemmänkin, jos oikeassa paikassa käyttää kultaa. Muuten sä teet vain tästä aika hyvin. Näin. Jälleen kerran. Ei siellä pääse mua. Kolme ampu taas. Ja IS-3 loppujen lopuksi tuhos mut. Oho. Elikkä me otettiin kuinka monta? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ontelogranaattiosumaa, josta yksi meni läpi ja se meni läpi näiltä tienoilta. Mr. Panssari oli vain 38 milliä. Ja ontelogranaattia siis älkää ampuko tähän. Se ei toimi. Uskokaa se nyt. Ettei tarvii sitten kokeilla. Tuo T69, se oli tyhmä. Joko sillä ei mitään muuta ollutkaan kovaunissa mukana kuin ontelogranaatteja. Tai sitten se ei vaivautunut vaan lataamaan mitään muuta. Ja sille tuli kallis peli. Se ampui vähintään 2 tai 3 lippaallista yhteensä. Premiumia se ei tee voittoa semmosella. Mutta se riittää tästä panssarikatsauksesta. Sitten siirrytään ihan semmoisiin oikeisiin matseihin. No. Nyt sitten mennään. Elikkä kenttänä on Mountain Pass Super Pershingillä. Ja no, 52 senttinen matsi ja näin päin pois. Ja on ihan top tierissä. Elikkä tällähän pitäisi Super Pershingin olla erittäin vahvoilla. Paitsi että tää on niin sanottu Super Pershing. Niin kuin huomaatte, tää on hidas. Pikkusinkin tulee pinnan muoto vasta, niin heti tippuu 20. Ja nyt kun päästään suurin piirtein suoralle linjalle, minua ei huomata hyvää. Ei haittaa ollenkaan, jos minua ei huomata. Näin, nyt kuljetaan ihan tietä pitkin. Pikkusen saatiin alamäki vauhtia tossa. Joo, ja sitten pikkusen tuo ylämäkeä taas 20 tippuu. Täällä on ihan surkea kiihtyys. Mä en tiedä mitä toi Panther M10 menee tonne tekemään, mutta se nyt vähän niinku se vähän niinku nyt jäi tonne. Ja nyt näytti kyllä siltä, että joku olisi ampunut sitä takaapäin, mutta en tiedä. No, siinä oli meidän tier 7, vaan. Se vaan jäi niinku näköttämään tuo. Ja katsotaanko, näin. Se on niin sanottu Super Pershing, koska tier 6 pystyy läpäisemään.
Ja tämän panssarin pitäisi olla meinaan tämän valttikortti tällä on. Tuolla on 170 milliä pääsee, sekin pääsee. Oi. No kultakimpas, kun se ampui sen tonne. Ja nyt en voi enää mennä taakse, koska siellä on Tiger. Kyllä mä läpäisen nuo. Ja ne voi ampua minun kultaa ihan vapaasti. Ja niin kauan kun ne ampuu tiettyihin paikkoihin rungosta. Okei, nyt se Tiger lähtee tulemaan. Nyt lähetti. Näin, se on hengiltä. Jaha. Moottori hajosi. Korjattiin moottori. Ja kerta vielä ja... Niin kuin huomaatte... Loppujen lopuksi hirveästi... Ei pystynyt tuossakaan tekemään. Koska... Ei tää oo niin super Pershing. Tällä pääsee edestäpäin ihan helposti. Ennen tommonen ei ollut edes mahdollista. Ei edes kullolla. No niin. Ja sitten jatkamme tätä niin sanotun Super Pershingin seikkailua. Ja siis nimenomaan niin sanottu Super Pershing, koska eihän tämä oo super. Tai siis tää sanotaan vaikka, että ei niin Super Pershing. On toinen hyvä vaihtoehto. Mutta... Mennään ihmeessä tänne päin. Täällä mä pääsen parhaiten hyödyntämään tää Super Pershingin vahvaa tornin panssaria. Se on ainut, mikä tässä vielä on vahva. Ja niinku huomaatte, erittäin hidasta on. Ja minut näköisen nähtiin, siellä on IS-3 sivulta päin. Ei se onnistu, kun sillä on Spaced Armoria. Jop, mun on turha edes ampua tuota loppujen lopuksi. Paitsi jos se tarjoaa kattopelli, joka on vain 20 milliä paksu. Kyllä mä tuosta pääsen. Ja se ei minua läpäise, jos ei se asu mua heikompiin kohtiin kuin teillä. Teloihin ei kannata yleensä ampua estä, pääsee harvemmin tekee vahinkoa. Mutta, nytpä jatkellaan matkaa sitten. Joo, no, kukkaan ei tule tässä kohtaa. Ei, kun siellä on Ciri, no niin, se kyllä läpäistään. Ja näköisesti sekin läpäisee. Sillähän on, muistaakseni, joo, sinne torniin se ampuu. Sillä on muistaakseni takia 150 milliä läpäisee suurin piirtein. Ja se vaan menee läpi ihan niinku olisi paperia. Tosin se päin tullutkaan Spaced Armoriin, mutta... Ehkä siinä silti on aika jykevää panssaria. En tiedä, jos te jo kuulette tuo, niin se joku porraa jotakin. Joo, niin joku tullut kohta seinästä läpi äänestä päätelle. Niin, ja löytyy Super Pershing sivulta päin. Ammutaan nyt sivulta päin. Olisin voinut tietenkin ampua, mutta en halua antaa kyllä Cirille enää tilaisuuksia ampua. Se oli lähellä. Jep, ohi meni. Ja tähän on turha jäädä. Lähdetään porhaltamaan tänne päin.
kyllä se Siri menee. Joo, taas kuuluu pora ääni, en tiedä, jos se kuuluu tässä videolla, niin kuulukaa. Sanotaan, että mä teen remonttia tässä vaikka samalla. No niin, Siri saatiin nyt hengiltä, se ei enää ammu meitä yhtään. Ouch. IS ajoitti meidän moottorin, M6 viimeistellään. Nyt ei sentään suonut läpärevää osumaa, mutta nyt kun moottori on hajalla, stadiumille 250 heppaa. Tekis mieli mennä muuten noita takomaa sivulta tai takkaa, mutta kun se nyt ei ole ihan mahdollista. Ja näin niinku huomaatte. Siis T95. Siis tää voisi ottaa niinku rallikisan T95 kanssa ja T95 voittas melko varmasti. Mä en tii. En taas niinku ymmärrä mitenkä tämä ei mukaan niinku... Siis... Näin, tää on taas näitä venäläispanssarin maagisuuksia ja muiden tykkien heikkoutta ku... No saihan sen vihoja viimein. 1215 vahinkoa, 3 tappoa. Ja otettiin aika paljon vahinkoa, mutta kyllä osa kimpas. Mutta ei se ihan toimi niin kuin pitäisi kuitenkaan. Niin, no nyt sitten me kuljetaankin kentässä nimeltä Abby. Ja jälleen tirkasi matsi. Ei siis haittaa. Tosiaan tää ei tierkymppiä ikinä kohtaa. Joskus kohtaa tierysää ja niitä vastaan tää on ongelmissa, ihan rehellisesti sanottuna. Mutta... Aikapa kuljeskella tänne päin. Koska täällä on maaston suojaa mulle tarjolla. Ja... Tää on niin hidasta vaan, että eiköhän me vähän nopeuteta. Kolmeekymppiä tasamaalla, jos ei mitään hidastettavaa estettä ole. No niin. Siellä SU-152, sitä päin ennä, joku näkee minut. Tämän takia, että... Tämä panssarointi tässä Super Pershingissä on hevon kukkua. High Explosive Anti-Tank ammus. Ampukaa mua kaltevaan kulmaan. Kaltevaan panssariin, joka on Spaced Armory. Eli kaikki ontelukranaatin heikkoudet yhteen syssyyn. Se menee läpi. Joo. Kyllä. Super Pershing. Ja siellä se Gunmantlet, joka on tehty staliniumista, upo uudesta venäläisestä metallista. Sitten ei läpäise mikään. Siinähän on Rheinmetall Porsche, ammutaan sitä mieluummin. Ja Sirpale ampui tällä kertaa, no onneksi oli tuo Medium Spallliner, mutta tuo olisi tehnyt ikävää jälkeen ja... T-34... Kyllä vain. Siellä pääsee vahvimmista kohistakin. Sillä on aika kova tykki kyllä. Tierkasin hevitenkestä voimakkaan tykkillä pääsyltä. Ja Rheinmetall Borsig, no se nyt ei ongelma. Melkein olisi pitänyt Sirpaletta pistää piippu, mutta kun tuolla on niin paljon semmoista, mihinkä se Sirpale ei nyt oikein hirveästi auta. Ei onnistuttu läpäisemään. Ei sinällään yllätä. Ei taaskaan, vaikka kupoliin taidettiin kyllä osua. Ampu ohi, onneksi. Sivupanssaria ei pysty tällä pääseen. Tän tykin tarkkuus on kyllä välillä vähän niin näin, mutta...
Ja sekin lähti ihan sivulle, jos se olisi osunut siihen tornin ihan siihen eteen, niin se olisi todennäköisesti sen läpässä, mutta se karkasi sivulle, missä se oli pyöreä ja kalteva. 457 vahinkoa tehty. No, nyt mulle alkoi riittää taitoammukset sisään, eli premiumit. KV3 sen 107mm tykillä ei pysty mua läpäisemään. Joo, siellä T3 on. Jep, jep. No, katsos, mulleen se taisi osua. Jep, suoraan kannantatti. Siitä ei sentään mennyt läpi. Mutta meidän 258mm läpäisyä ei riittänyt IS-6 vastaan. KV3 ampui sirpaleen ja T34 ampui ohi. Ja myökin ammutti ohi. No niin. Tämähän näyttää tosi hyvältä. 703 vahinkoa tehty. No niin, vähän lisää saatiin. Ammuin sitä T3 kohti emme. Sitä olisi läpäissyt, vaikka olisi mitenkään osunut. Ei edes premium ammus läpäissyt sitä tornista. Jaha, ja IS-6 se sieltä tulee sitten näköisesti. Oi perkele, sieltä se tulee. Premium sisään, että sä move out. Oi, mutta ampui sinne, missä siellä pääsy ei ole varmaa. No, nyt saatiin sentään sen hengiltä ja no, joo, Super Persingin armpanssari ei pelasta Rheinmetallilta. 1092 vahinkoa. Tehtiin siinä. Osumia otettiin, joo. Mutta ei se panssarointi oikein ole niin kuin nimensä veron. No niin, ja nyt tämän arvostelun viimeinen erä. Nämä on yksi parhaita matseja varmaankin, mitä nyt on Super Persingillä itsellä ollut. No, mitähän tää tuo sanoo? No ensinnäkin, ei tämähän nyt varsinaisesti huono oo. Mutta tää on niin hidas, että panssari ei oo niin erityinen, niin jos tätä ostaa meinaatte, niin ei tää oo se rahan arvoinen. Minun mielestä ainakaan. Panssarointi ei oo hyvä, tykki ei oo hyvä. Ja tää on hidas. Ja sä oot, no, sen tekee rahaa, no tekee, jos te teette vahinkoa. Vahinkoa tekemällä tekee rahaa ja jos on huono tykki, niin sitä vahinkoa on vähän vaikeampi tehdä. Sitten taas, että no, mutta IS-6 on vaan 5mm parempi läpäisy. Niinpä. Mutta IS-6 kun läpäisee, se tekee vahinkoa ja sillä sitä on panssarointi. Tällä tää tekee vähemmän vahinkoa ja tällä ei oo panssaria. Tää joutuu ampumaan useamman kerran, että tää saa riittävästi vahinkoa aikaiseksi. Tästä näin mä ammuin 110 heikoimpaan kohtaan rungosta. Ja no, mä tiedän kyllä, että se ei kyllä onnistu. Ja nyt mä en tiedä mihin se ammus meni, mutta se ei ilmeisesti osunut. Okei, fine. Premium-ammukset sisään. No jos te sitten ajattelette, että premium-ammuksilla sillä, niillähän tekee vahinkoa. Näin. Ne tekee, mutta ne on saatanan kalliita. Elikkä teille ei jää sitä rahaa hirveesti vaan. Enkä nekään takaa läpäisyä aina. 258mm läpäisyä, hieno juttu. Kahdesti jo kimmon. Ei vittu. Mun takana on hevitänkejä. Mitä ne siellä tekee? Tää se alapelti. Se onnistuu täällä pääsemään kyllä. 5 premium, 4 premiumista käytetty 5. 2 on tehnyt vahinkoa. Hyvä fiilis.
Voittajan tunne. Ja sitä en saanut edes hengiltä sille. No niin. Ja meidät on läpäisty yhtenään. Sanotaan, että kuudesta osumasta kolme on läpäisty. Erittäin vakuuttavaa. No, mulla on täys HP:sia, tai melkein täys HP:sia heavy tank, tai melkein täys HP:n heavy tank tuossa vieressä, joka on paremmin panssaroitu kuin tämä tietenkin. Niin se ei voi tietenkään mennä sinne. No, jaa, pitää minun sitten mennä. Kupoliin koitan saada. Ei se auta. Vaikka mitenkä kupoli ampusin, niin se ei vaan toimi. Tää on siis niin... Tuon optiikkautta taettiin vaan vahingoittaa siinä. Kulmille pääsevää osumaa saatu aikaiseksi. Ja huomasin, tää on parhaimpia matseja. Ei. Siis tämähän... Näin. Ja sitten sekin tapetaan sitä fokkin kuleksimästä. Elikkä... Siis... Ei tässä oo mitään erityistä, minkä takia tää kannattais ostaa. Vaikkakin se rahan teko. Mutta kun... Teepä rahoa, kun ettei vahinkoa. Ei edes siitä läpäisty. Come on. Se oli kolminkertainen overmatch, eikä sekään läpäisty. Tässä tykissä vaan... Mä vaan en näe mitään syytä, minkä takia kukaan tätä Super Pershingia haluaisi. Tai okei, oli ihan mulla parempikin matsia tällä, mutta... Parempia ja parempia. No, ensinnäkin ne oli toisella koneella, mutta... Se, että jos yksi 20 matsista on hyvä, niin se ei tarkoita, että vaunu on silloin hyvä. Tää kuuluu nyt niin parhaimmistoihin kuitenkin. Yksi parhaimpia matseja, mitä on pelannut Super Pershingille. Ja se ei oo hirveen hyvä. Mutta... Katsotaan, kerittäisikö me vielä jotakin tekemään. Rheinmetall Borsig tappoi AMX-50-100. No, mistähän se mukama sen teki? Silloin AMX-13 F3... Ei oo enää... Ota sitten. Mitäs täältä näkyis? Ei näe paljon mitään. Tai saataisko me vielä tehtyä vahinkoa? Saatiin tapettua Rheinmetall Borsig. No siitä ei sentään kimmon. Sitten onko Naavron vielä jossakin? No, löytyy ja silloin niin vähän hopeta, että hieno homma. Kuulee kahdesta osumasta. Noin ja... Saatiin. Vautsi, katsotaan matsin lopputulokset. Joo, niin sanottu Super Pershing teki melkein 49 tonnia kredittiä. Kolmas luokan Master Badge tuplattuna 2426 XP:tä. Joo, hienoa. Se ei ollut mitenkään erityinen tulos. 1017 vahinkoa, 2 tappoa, 809. Tää on niinku mulle reilusti alakanttiin, mitä mä yleensä teen.
Damage blocked by armor 30, eli kyllä se vähän sen toimii ainakin. 17 ammuttiin ja 14 osu, 6 meni läpi. Jep, jep. Ei yhtään spotting damagea. Elikkä vahinkohan tällä tietenkin on tehtävä, sehän on selvä. Te joutte tekemään tyyliin pari tonnia vahinkoa ennen kuin te olette lähestyyn premium accountilla niin kuin 60-70 tonnia kredittiä. Ja silloin jos ammutte premium ammuksia, niin varautukaa tommosia. Jään 18 tonnia plussalle. Se olisi ollut sama kuin mä olisin ottanut Persingillä, mä olisin todennäköisesti saanut ensinnäkin paremman tuloksen ja silti saman verran rahaa olisi tullut, mutta enemmän olisi jäänyt kätteen, koska Pershing on vaan parempi. Pershingillä pääsee ampumaan sivulle meinaan, vihollisten sivupanssariin, takapanssarin yllättäen sivulta päin, niin näin. Tällä se ei ole mahdollista. Mutta siinä on teille Super Pershing. Minä en suosittele tätä ostamaan tätä, jos ilmaiseksi saitte, hyvä juttu. Mutta ei ole edelleen. En edelleenkään koe sitä. En kokenut 8.8, että se olisi sen arvoinen. Enkä koe nyttenkään. Tässä oli kaikki tällä kertaa, myönnämme ensi kerralla.